päällä on tuo pelin pyörittäminen, tarjoilee sinne sitten vuorostaan tuohon edustalle ja sinne tulee loistopaikka ja kuka sitä lappaa kiekon sisälle kuin Rudolf Cervéni. Tämä on niin tuttu kuvio, vaikka sitä puuttuu Ryan Lashlin, Rudolf Cervéni on tuossa neljön keskellä ja sitten syntyy kauden 13 maali. Vielä tuonne laitaan, taklauksia jaellaan ja otetaan myöskin vastaan, niin kuin tuossa näkyi hyvin. Könönen, Alexander Ruuttu takaisin Könöselle ja Könösen veto, oi, lipsataan helposti reppuun ja näin Kalpa tulee kuin tuleekin tasoihin, kun sekunnit kuluvat tällä hetkellä ja Nousiainen vielä siellä poikittaisyöttö Grahamille, Bartosak torjuu jälleen eteensä ja sitten alkavat kuuluisat talkoot ja himpun verran menee ohi, mutta sen jälkeen menee reppuun ja Kalpa menee 2-1 vierasjohtoon. Katkaisemaan. Kasimir Jyrkens pitää kiekon hyökkäysalalla, mutta nyt se lähtee sieltä pois. Ja saman tien Jyrkens uudelleen. Ja sitten tulee Kalpa ratkaisu kyllä. Sinne sivaletaan kiekko puolesta kentästä. Ja Kai Kantola on näköjään tarkka poika nimittäin. 48 sekuntia on peliaikaa jäljellä, kun Kai Kantola viimeistelee